Morjesta kaikille. Taas pusketaan Krimis-arkistoa ja tänään on aiheena Lähi-idästä tullut rikollisuus. Kyllä. Tälleen tasapuolisuuden nimessä, kun me käsiteltiin romaneita ja somaleita ja nyt käsitellään Lähi-idästä tulleita kavereita. Me ollaan täällä viihtyisässä ja kauniissa Espoon Juvanmalmilla. Miksi me kenties ollaan täällä? No tähän liittyy tämä paikka yhteen mun, tai semmoisen juttu, missä mä olen mukana tutkimassa tämmöinen Mantaka-nimisen jengin edesottamuksi liittyen törkeiseen huumeisiin ja muuta. Eli se oli tässä paikalla, mutta eli nämä yritykset, mitä saattaa näkyä täällä taustalla, ei mitenkään liity näihin keisseihin, mitä nyt puhutaan. Ollaan vaan autenttisilla mestoilla. Hei, kerro vähän meille siitä Mantaka-jengistä, millainen se oli? No se oli semmoinen, voisiko sanoa, varmasti ensimmäisiä tämmöinen ruotsinmallinen, oikeasti semmoinen rikollisverkosto, mikä johtohahmo oli kolme veljestä Lähi-idästä ja ne johti sitä, Suomessa asuvi tosi toki, ja ne johti sitä porukkaa ja toki siinä ryhmittymässä oli myöskin muitakin kuin Lähi-idän miehiä, että siellä oli myöskin somaleja ja näin, ja osa niistä sitten myöhemmin, ne riitautui keskenään vähän sitten, osa niistä sitten perusti muun muassa, lähti tuohon LCT osa näistä. Mutta ne oli vuonna 1920 ja ne oli ihan, voisiko sanoa semmoinen Ruotsin malli, että nehän teki isoja huumejuttuja, marihuanaa, kokaiinia, isoja määriä. Sitten ne painosti vahvasti virkamiehiä, eli se oli semmoinen vähän uutta, että ne tosi uhkaavasti käyttäytyi virkamiehiä vastaan. Muun muassa muokin vastaan ne otti vähän hampaa koloa, kun oli murhimme takavarin iso määrä rahaa niiltä, ja ne siitä otti vähän nokille ja yritti painostaa sitten, että mulla olisi pitänyt palauttaa rahat takaisin heille soittamalla erilaisia uhkaussoittoja ja vaatimuksia. Nämä on Suomessa semmoinen kuoluehetus tietenkin, mutta yritys oli kuitenkin niillä. Ja kyllä ne painostui muutenkin poliisi, oli hankali, erittäin hankali. Ja sitten oli väkivaltaisia muita velallisia vastaan, pahoinpiteli kiristi. Et ne oli kyllä oikeasti semmoinen hankala jengi. Mutta eikö sullekin otettu kuitenkin vähän videokuvaa kodista? Joo, sitten oli kaikki tämmöistä, osoitteet tiedettiin ja kerrottiin mulle sit siitä, missä mä asuin näin päin. Sitten piti vähän tietenkin taas pitää kehityskeskustelua heidän kanssa vähän, että tämä nyt ei onnistu. Ja sitten ne kielsi muun muassa, että me ei saatu käydä heidän parturikampaamossakaan. Että sille ei mitään asiaa. Mehän käytiin joka päivä sen jälkeen siellä käymässä tietenkin, koska mä olin huolissa heidän turvallisuudesta. Että heille vaan tapoin mitään, muista poliisina pitää käydä katsoa paikkoja. Millaisia liikeyrityksiä näillä oli siis ikään kuin varmaan rahanpesuun varten? No niillä oli täällä autokorjaamo ja sitten oli parturikampaamo. Tähän autokorjaamoon, kun sä puhut rahanpesusta, siinähän liittyy aika hauska tilanne. Nehän kun me takavarikoitin iso summa rahaa niiltä, niin tuli vähän tenkkapoon, miten ne pystyi osoittamaan, että se on laillista rahaa. Ja tietenkin, kun on autokorjaamo, niin tietenkin autokorjaamo on helpoin paikka saada osoitettu. Ja niinhän ne sitten eräänä iltana ilmoitti muuta aamulla, mä saan kuitteja, millä ne voi osoittaa sitten, että kaikki on laillista rahaa, että firman rahoja. Toki se on normaali, että pidät liki 100 tonnia jossakin asunnon kaapissa firman rahoja, se on ihan normaalia, mutta niin sitten tosi varmasti yön aikana on joutunut hakkaamaan näitä kuitteja kuitenkin, koska aamulla ne toimitti mulle kauhean määrän kuitteja, missä ilmeni tosi, että oli korjattu autoja. Ja kaikilla oli sama korjaus niillä autoilla ja erimerkkisiä autoja. Tosin niissä kuitessa välttämättä aina ei toi kilpi ja auton merkkihän täsmän ihan täysin. Se oli se pikku ongelma. Mutta summa tuli aina semmoista 2000-5000 ja aina käteismaksuna. Ja mielenkiintoista semmoisia, että siinä luki vaikka 2522,20, niin oli kaikki käteismaksuna tietenkin tehty tolla tavalla. Sitten ilmoitin niille, että on hyvä nämä kuitit, mutta tätä tavaraa, mitä nyt tuossa oikeasti, niin ne oli jakopäihnoja. Niin, nehän ei ole hyllytavaraa, että ne pitää tilata. Et jos viitit lähettää mulle noin rahtikirjat näistä, kun hän aina joudutaan erikseen tilaa, kun auto tuodaan, niin se tilataan sitten näin, että rahtikirja, kiitos. Ja no sitten ne ilmoitti, että ei semmoisia löydy, että ei tämä mikään veho ole. Mitä kysytään, mistä ne hihna löytyy sitten tämän jakopään osat, niin ne saat, onhan tuo piha täynnä autoja, kyllä sieltä löytyy. Niin me sanoin, että joo, että se on varsin ihan normaali, että Mersu lyödään kuplan,
kuplan jakopäihinnät. Se on ihan normaali varmasti. Mä sitten saa tosi, niin kaikki sai rahapesusta tuomin. Se oli tosi, muistaakseni liki 30 ihmistä, joka oli antanut nimensä kuitteihin, niin sai tuomion. Hei, kauan sä väijyit täällä tätä hommaa? Kyllä me oltiin taas aika pitkään. Kyllä me tehtiin useita kuukausia tätä asiaa ennen kuin otettiin kiinni. Ja tässä tapahtui sitten se pidätys, veditte katuun jätkät tuohon ja... Me otettiin eri paikoista kiinni, mutta täällä me tehtiin etsintä muun muassa. Sitten siellä asunnossa, missä ne asuivat, siinä oli sitten pikku hässäkkä tuli sitten tietenkin, kun poliisi oli kotietsinnällä. Siinä sitten yksi veli kaverin kanssa mennäisi vähän tulla ovien läpi siinä ja pientä hässäkkää oli. Ai, sen verran pantiin hanttiin kuin... Joo, että siinä tuli, meinasin, tuli sinne sisäväki siinä asuntoon. Et siinä mielessä niin tosi vähän oltiin vain osa sitä tutkintaryhmää, että se oli KRP, kun veti sen koko jutun sitten. Ja moni muukin poliisipiiri mukana, että me oltiin osa tätä tutkintaryhmää. Hei, jos sä sanoit, että tässä oli kolme veljestä, mikä oli se ydinryhmä, ja oliko nämä Iraki, Iran? No, on Irakin suunnasta. Joo, mutta ei ollut kurdeja. Ymmärrätkö, ei. Okei, okei. Mä itse, kun mä olin vankeudessa, niin tällaisesta... Nämä perustuu nyt mun omiin havaintoihin, miten mä oon sen nähnyt, niin mä sanoisin, että nämä Lähi-idästä tulleet kaverit, niin nämä oli 90% kurdeja. Kyllä se niinku silmiinpistävä jengi siellä tavallaan oli. Et ihan muutama kundi oli Turkista ja näin. No, sitähän varmaan voidaan kiistellä sitten, että mikä on kurdia ja mikä on siitä, kun se on 4 valtion alueella ja näin. Mutta ihan vaan sanoin huomiona, että kun me ollaan käsitelty tätä rikollisuutta monesta suunnasta, niin kyllä ne niin kuin merkittävä tekijä siellä kuitenkin kurditkin alkaa olemaan. Joo, kyllä ainakin monessa jutussa, missä mä olen mukana, niin kun puhutaan, niin kyllä ne on se kurdit, tai kurdi-sana on käytetty niistä, vaikka ne on sitten Irakista, Iranista tai Turkista, niin kyllä ne sitten se tavallaan kuitenkin liittyy Kurdistaniin jollakin tavalla. No hei, onko sulla tullut muita tuommoisia isoja tutkintoja vastaan, huumejuttuja tai vastaan? No meillä oli 2013-2014 oli semmoinen aika laajamittainen, se oli oikeastaan ekstaasi säälökuljetus. Oli siellä muita vähän amfetamiinia, mutta ekstaasi oli se pääartikkeli. Sitten otettiin semmoinen 20-30 000 tablettia. Takavarikkoa? Joo. Aika iso määrä. Joo, eri toi niitä aina semmoisen 2000-5000 erisen maahan ja levitti tällä pääkaupunkiseudulla. Ja ne oli sitten kurdeja osa heistä tässä ryhmittymässä ja tai oikeastaan valtaosa. Mutta se oli sikäli mielenkiintoinen, että ne teki yhteistyötä sitten tämmöisen kuubalaisen rikollisryhmittymän kanssa, mikä Suomessa toimiva kuubalainen rikollisryhmittymä. Ja niillä oli kokaini tässä artikkeli, ne vaihtoi keskenään sitten. Okei. Vaihtotalo. Mutta melko kansainvälistä touhua näin niin kuin Suomessa. Mutta hei, tälle jos me arvioidaan nyt vaikka esimerkiksi kurdeja ja näin, niin mitä heidän niin kuin se rikollinen tekeminen täällä Suomessa on? Onko se huumeita vai? Kyllä se, jos puhutaan nyt tänä päivänä, niin jos puhutaan ne, jotka on niin sanotusti rikollisia, ne on nuoria oikeasti 90-luvulla syntynyt tai siitä sitten eteenpäin, että nuorta jengiä. Kyllä se on se huumausaine. On se, missä pyöritään. Mikä nyt on tänä päivänä varmasti yksi ykkösartikkeli rikollismaailmassa niin kaikessa, on. Niin. Ja siihen liittyvä sitten muu oheisrikollisuus, niin kuin väkivaltarikokset kuuluu siihen, kiristykset, velan perinnät, ampumaseet, törkeät pahoinpitelyt ynnä muuta, niin se on sitä oheisrikollisuutta, mikä liittyy siihen. Mulla on tuosta omalta rikolliselta reissulta niin muutama kurdi tuttu, semmoinen kuin Erfan ja Sirfan, onko sulle tuttuja? Molemmat on tuttuja. Mun ryhmä on kyllä järjestänyt molemmat vankilaan istumaan tuomiota. Millaisia juttuja oli? No, ei ole mitään näpistyksiä, että ne oli ihan kiristysjuttuja, väkivaltajuttuja. Ja huumejuttu. Yksi huumejuttu. Erfanhan oli se kaveri, mikä tuli sinne mun selliin puukon kanssa ja hän oli edesmenneen Rami Anderssonin semmoinen niinku bodyguardi tai sellainen ja Ramista siinä vähän ohjaili. Riihimäen vankilasta tuli kortti, missä kerrottiin, että Erfan on vasikka. Hän on poliisin tietolähde ja tehkää jotain siellä. Ja sitten me odotettiin siellä, me odotettiin se Ramille, että
no niin, nyt se Erfan joutuu lähteä tästä, niin mitä tapahtui? Erfan siivos Ramin sellin, ja sitten oli semmoinen erikoinen rituaali. Rami istui tuolilla ja hän oli semmoinen sormus, mitä Erfan suuteli. Ja se oli varmaan jostain mafialeffoista opeteltu, mutta se oli siinä se homma. Ja me pidettiin sitä todella, todella erikoisena. Ja selkeästi Anderssonin Ramilla oli jotkut eri säännöt, eri joku koodisto, mutta ne oli aika vahva kaksikko Sirfanin kanssa siellä, että ne kyllä mellasti siellä Sörkässä aika paljon. Mulle Sirfan oli vähän ei niin tuttu, että mä tiesin, että kaveri on jonkun verran paininut, ei mitään ihan hirveet kärkisijoja, mutta siellä parhaat taisi olla jossain viiden, kuuden sijan kohdalla, mutta sekin on Suomessa ihan kova juttu, jossa Grecossa pärjäät sen verran. Mitä Sirfan on tehnyt? Millaisia juttuja hänellä on ollut? No sehän, sen Erfanin kanssa tietenkin kimppa paljon duunikiristyksiä. Tosi huumejuttu mulla on ollut Sirfanin kanssa, mistä sai tuomionkin. Joo, viimeisenä taisi olla tommonen pieni saunareissu tästä NHL-pelaaja Joni Lehterään liittyvästä siitä kolahommasta, mutta kävi heittää tosiaan vähän aikaa sitten. Tuossa kun sä just sanoit vielä tuosta sormuksen suutelusta, niin se oli ilmeisesti tämmöinen tapa osoittaa anteeksi pyyntöä tämmöisestä väitteistä. Ja tosiaan, jos mennään Japanin Jakutsaan, niin siinähän piti leikata sormen irti, jos tehnyt virheitä, niin tässä on vähän lievempi. Tämä oli lievempi, joo. Erfanhan karkotettiin sitten Suomesta ja mulla on tämmöinen käsitys, että hän meni sinne Iraniin tai Irakiin takaisin ja hänet ammuttiin haulikolla. No näin ne huuhut kertoo, että se olisi tosi Iranissa tämmöinen kohtalo sitten. Mikä sulla on näkemys tästä, kun on paljon kuullut, että Sirfan olisi ollut tässä Saturdajahissa ja tällaisista. Miten ne on mennyt? Miksei se ole saanut niitä toimimaan? Niin, no, kaikki on huuja. Saturdajahan silloin aikanaan, kun se perustettiin, niin sehän pidettiin kovan jenginä. Nämähän ei tosi alle vuodessa, niin ne oli kaikki pelattu ulos kentältä. Onko sitä olemassa, eikö olemassa, se on vaikea sanoa. Jotkut sanoo, että se kytee jossakin. Ymmärtääkö, Saturdajahan on kokonaan lopetettu ja Komatses tuli tilalle. Nyt siinäkin huhutaan, että sekin alkaa olla vähän loppusuoralla. Et miten nyt nämä liittyy sitten, nämä henkilöt siihen, se on vaikea sanoa, onko pelkki puheita tai ainakaan en ole itse koskaan nähnyt henkkoa heillä semmoisia liivejä edes. No en mäkään. Ja jotenkin mä itse vaan arvailen, että olisiko se semmoinen liian ylimielinen semmoinen meno, mikä on varmasti Erfaninkin kohtaloksella koitunut, niin olisiko se se este, että se ei ihan istu tähän härmäläiseen juttuun. Semmoinen kaveri tuli kans vastaan kuin Lalo. Onko sulla tuttu? Mä tiedän, joo. Lalon velihän oli siinä Tampereen UB:ssa. Joo, niinhän ne väitteet. Mä näin heidät, mä olin Jokelan vankilassa pienen avolla vähän aikaa, niin silloin hänen veli ja Lalo siinä tuli tapaamiseen ja siinä tapasi ihan ohi menneet. Mullekaan se ei sinänsä ollut tuttu, mutta mulla oli semmoinen käsitys, että se isoproidi ainakin jätti sen UB jo vähän aikaisemmin. Mutta että Lalokin olisi ollut tässä Saturda-porukassa mukana ainakin. Noit samoja kundeja ollut tämän opan esimerkiksi haastatteluissa ja näin, mutta jotenkin se ei sitten ikinä lähtenyt. Ja kyllä mä luulen, että jos se jossain kytee, niin se kytee kyllä lopuelämää. Ei se. No kyllä mä oon vähän samaa mieltä, että tästä on jo keskusteltu pitkään, että mikä on nämä MC-jengien tulevaisuus tänä päivänä. Jos vertaa Ruotsiikin, niin kyllähän se. Kyllä se varsinainen rikollisverkosto tulee ottamaan vallan. MC-jengit on vaikea kyllä saada uutta porukkaa värvättyä. No sen verran noita kurdeja, niin heillä on kyllä ihan asemaa myös rikollisjengeissä, että Ruotsin koko bandidosin johtaja on kurdi. Joo. Mitä sä näet, tuleeko sieltä ikinä mitään jeesiä tänne päin näille vai onko ne niin kansallismielisiä? Niin, sehän riippuu, minkälaisia ongelmia. Että kyllähän nyt tietenkin varmasti
Jos nyt katsoo, että onhan esimerkiksi nyt nämä huumiutussa, niin selkeästi Ruotsistahan tuotetaan huumausaineita Suomeen. Tämä viimeinen Dödspatrullin, mistä nyt aina puhutaan Dödspatrullenista, niin siinä oli kysymys puhtaasti, että siinä tuotetaan huumausaineita Suomen markkinoille. Hän ei ollut tarkoitus, että ne tulee tänne vallottaa, vaan täällä on business maailma hyvä ja tänne tuotetaan tavaraa. Täällä on ihmisiä, jotka pystyvät ottaa vastaan ja levittämään. Niin tällaista varmasti jatkossakin tulee olemaan varmasti sellaista yhteistyöprojekteja. Mutta ei ole sinänsä niin kuin Arabel Kurdeilla ei ole sellaista hallussa sellaista verkostoa kuin vaikka just somalitaustaisilla kundeilla, Dödspatrull, tällaiset. Siis teoriassa kyllähän se teoriassa täysin mahdollista, että tämmöinen voisi tulla. Eli täällä on joku ongelma, jota tarvitaan jeesiä ja enemmän jeesiä, niin kyllähän niitä tietenkin onhan aikana oli nämä kosovalaiset, mikä mulla oli, missä tosi tuotitti ulkomailta porukkaa tänne sitten. Niin se riski on olemassa tietenkin, että tämmöinen verkostointi on. Kyllähän ne tuntee toisiin. Toivottavasti vaan ei tapahdu näin, toivotaan näin, koska sehän on silloin katastrofi. Hei, vähän noihin juurisyihin, niin mulla on semmoinen käsitys, että Kurdistan on joku 30 miljoonainen kansa. 4 valtion alueella, Turkki, Syyria, Iran, Irak. Ja se alue, mikä lasketaan niin kuin Kurdistaniksi, se on vähän hämärän peitossa, koska kaikki valtiot, kenen alueella kurdit on, ne pyrkii vähättelemään sitä kurdien määrää, kurdien asuinalueen pinta-alaa ja näin poispäin. Mutta mulla on tämmöinen käsitys, että se olisi tämmöinen Ranskan kokoinen. Joo, se on mesta. 300 000 kilometriä, 4 kilometriä se. Tai oliko se enemmän? Se oli isompi muutenkin se. Mutta kuitenkin 500, iso paikka. Joo. Musta Ranskakin on aika iso paikka. 500 000 kilometriä tässä olla se 4 kilometriä. Ja niitä on kyllä, tiedätkö, sorsittu niin kauan kuin ne on ollut olemassa, että on eri valtiot vallottanut sitä ja sitten on ollut välillä jotain itse vähän niin kuin oman valtion pyrkimyksiä. Turkki vesitti sen ensimmäisen ja kemikaaliali kaasutti heitä 5000 ainakin ja hirtettiin niistä jutuista sitten myöhemmin, mutta hirveän syrjinnän kohteena se on ja musta se on vähän, tiedätkö, siinä mielessä näistä valtiolta aika huono, että kun esimerkiksi ISIS nousi valtaan, niin Irakin armeijahan romahti. Nehän jätti ne panssarivaunut ja kaikki veket ja juoksi karkuun. Ja itse asiassa kurdit oli heidän tämä Peshmerga-joukot. Laittoi hanttiin ja loppuun asti. Ja itse asiassa sitten oli siinä voitossa merkittävässä roolissa, että kukisti sen ISISin ja hoitaa nykyään, siellä oli se Al-Holin leiri, joo, mikä on kurdien niin kuin hallinnassa ja ne ei hyväksy siellä mitään ees taas liikennettä eikä muuta, mutta jotenkin semmoinen, että sun oma armeija romahtaa ja nää tulee pelastaa sut ja sit sä syrjit niitä, niin on se vähän niin kuin syvältä. Niin kyllä, kun sanotaan Turkkikin, niin nähdään, Turkki on se, mikä nyt esimerkiksi kovasti ajaa se PKK on. Että ne on terroristijärjestö. Ja se on Turkki, kun ajaa sitä linjaa kovasti ja yrittää saada. Muista Suomihan myöskin oli vähän ikään kuin Naton kanssa tapetilla. Nehän yrittää painostaa eri maita erinäisiin keinoin. Muista Nato oli yksi semmoinen, millä ne yritti painostaa. Et muuten ei hyväksytä uusia maita, jos ei ne lähde samalla linjalle. Aika näästi tyyli ja sitten kiristeltiin niitä F-16-hävittäjiä ja muuta. Että, kuitenkin niin kuin Kauka-Aasian ja Istanbulin alueella 1/4 kansasta on kurdeja. Niitä on aika paljon. Hei, mitäs sitten noi syyrialaiset? Niitähän ei vissiin Suomessa ihan kauheasti ottaisi rikollisessa kenressä. Joo, ei, ne on aika vähän. Et Ruotsissahan on iso... Voiko nyt puhua ongelmasta, mikä se nyt lasketaan, mutta siellähän on asu paljon syyrialaisia Ruotsissa ja varsinkin Södertälje, sehän on niiden se, koska se oma kaupunki. Et mitä mä just katson tuossa, niin melkein puoliton asukkaastaan syyrialaistaustaisia. Ja nehän on vahvasti kiinni siis politiikassa mukana ja yleensä yhteiskunnan kaikissa näissä tärkeissä asioissa, eli kunnallispolitiikassa ja niillä on siellä kova valta. Ja kyllä siellä on tavallaan kahta ryhmää nyt,
joka rikollisryhmä, joka johtaa sitä aluetta. Ja ne on keskenään riidossa tietenkin. Nämä alun perin oli yksi ryhmä, mutta ne hajosi, niin kuin kaikki noin yleensä tapahtuu. Että nämä ryhmittymät alkaa riitellä jostakin, vaikka ne sama ryhmä on eri mieltä, että hajotaan ja tulee kaksi ryhmää, aletaan soti keskenään. Ja... Hei, eikö heillä ole kaksi fudisjengiä? Niillä on joo, ne pelasivat ihan siis korkealla tasollakin yhdessä vaiheessa. Eikö he ole pankkimaailmassa mukana? No pankkimaailmassa, no ravintolamaailmassa mukana, kirkko kuuluu siihen. Että se on aika äveriäs porukka. Menis tää tälleen, kun he on satsannut siihen kunnallispolitiikkaan, niin et siellä olisi käynyt tämmöinen juttu, että yhtäkkiä tähän kaupunkiin muuttaa syyrialaisia. Siinä muutti joo, pikkasen enemmän syyrialaisia. Ja vaalien jälkeen puolesta. Sanotaan, aina se on asunut syyrialaisia, mutta sanotaan oikeamielisesti syyrialaisia. Sanotaan näin päin. Niin, kun oli nämä kunnallisvaalit ja sitten ne sai kunnallisjohtajaksi tietenkin oman mielisen henkilön sinne. Kiitos sitten he muutti takaisin pois. No, joo, se ne muutti pois, koska ne, ei nyt kukaan halua asua pitkään samassa paikassa. Mitäs tuossa on sitten viranomaisilla keinoja, kun sä oot päättävissä elimissä ja on pankkitoiminnassa ja on tuossa bisnesmaailmassa noin vahvasti, niin minkä sille voisit sille? Niin sehän on se on just se, mikä tässä ongelma, mikä nyt on Suomessa vielä, kiitos, onneksi se on vielä. Ja Ruotsissakin se on vasta nousemassa, mutta kyllä tämä Södertälän mafia, kun puhutaan Södertälän mafia, niin sehän on puhtaasti järjestelmä, mikä toimii pitkälti nimenomaan, että pyritään pääsemään yhteiskunnan lailliseen toimintojen mukaan ja sen kautta päästään vaikuttamaan asioihin, joista ne hyötyy myös se rikollinen toiminta. Ja se on vakavaa silloin, kun se on tavallaan yhteiskunnan rakenteessa ja hyväksytään omalla tavalla, että siinä ei puututa oikealla tavalla sitten siinä. Sallitaan sitä. Kyllähän siihen tämmöisiin firmoihin Suomessakin, missä on järjestäytynyt rikollisuus taustalla, niin pitäisi niihin niinku iskeä kovalla kädellä. On, kyllä se sanotaan, että kun me puhutaan koko ajan Suomessa tästä rikollisuudesta, niin ja meidän pitäisi katsoa vähän laajemmin, että joku myy huumausia, että se on vakava, tuottaa mahan, se on vakava asia. Vielä meidän nämä niin sanottu meidän rikolliset on tuolla tasolla, että myydään, saadaan rahaa, valtaosa rahoista menee ulkomaalle tietenkin näille tuottajille. Mutta jossakin vaiheessa kyllä uskallan väittää, että kyllä nämäkin oppii sen ja alkaa oppia ymmärtää, että rahaa pitää pystyä sijoittaa, jotta sä voit käyttää sitä. Ja tässä pitää olla tosi hereillä, koska eihän Ruotsissakaan, nehän käyttää bulvaaneja koko ajan näissä asioissa. Ja tämä oli ensimmäinen semmoinen... Joo, se oli semmoinen joo vähän tökere, mutta se oli hito. Muistan, että se oli niin tökere yritys, että jopa mä joudun sanoa sille asianajalle, että mä odotin pikkasen parempaa. Että eikä ne tosi uskonut, että mulle lyödään nippu, kuitte ja poliisi nyökkää, että hyvä. Että tökere, mutta siis se näki, että kuitenkin oli, yhden yön aikana hakattiin noita kuitteja, niin kyllä se on yritystä ainakin ollut jotakin. Mietittiin. Niin ja sitten tämä niin systeemi rakennuttu silleen, että on niitä laillisia yrityksiä. Eikö nämä ollut tosi väkivaltaisia? Oli ja kyllähän tuo toimi. Siis kyllähän täällä pestiin autoja ja korjattiin jotakin autoja. En mä kyllä itse olisi tuonut autoni tänne korjattavaksi, mutta kyllä siellä toimintaakin oli. Kyllä niin kova maine oli, koska mulle niin kuin Maikkarin rikostoimittaja esimerkiksi sanoi, että kun sä imoit ihan kauhean vittuilleen näille rosvoille, niin älä vittuilleen näille, että näittenkaan ei ole leikkimistä, mutta se oli uusi kulttuuri, sanotaan, että se oli täysin uusi kulttuuri viranomaisiin vastaan, eli että ne ei ollut nöyriä missään muodossa, eli että jos sanoit, niin ne tuli silmille, että iholle saman tien, ja kertoi poliisille vähän, missä lapset käy kouluun ja tarhassa näin, eli semmoista vähän uutta. Joo, mutta vähän tuommoinen painostavaa. Joo, toki Suomessa poliisi on kuitenkin aika pitkälti, ainakin silloin oli kovanahkaisia, niin eihän poliisi perään, eikä voikaan perääntyä noissa. Mutta hei, sitten siihen niinku, rakenteeseen, kun nämä ei ole niinku tällaisia kuin prätkäjengit. Nämä on niinku aika hirveän paljon löyhempiä nämä järjestöt. Ja sen takia ne niin kuin yleensä liittoutuu toisten kanssa ja taas perustetaan jotain uutta, kun nämä ei käy tällaista, kun me prätkäjengiset ollaan hangaroundeja, prospekteja ja sitten on se pressa ja asekessut ja muut. Mites näille sitten käy, kun sä teet tämmöisen iskun
Hajoiko se sitten siihen vai? Se joko hajoaa tai se jatkuu, mutta niin kuin sanoit tuossa, se on se ero, että moottoripyöräilijät, nehän on kuitenkin aika ohjattuja. Ja moottoripyöräilijät, nehän kuitenkin kunnia alkaa tekemään väkivaltatekoja. Kyllä siitä vähän mietitään ennen kuin päivä, että kannattaako se lähteä, mitähän tämä tulee tuottaa, jos me lähdetään nyt sotiin ton kanssa. Mutta nämä rikollisverkostot, jotka nyt on tässä, niin jos puhutaan yleensä, niin nehän on aika löyhiä, niin kuin sanoit. Ja kun ei mitään kunnon johto, niin sehän aiheuttaa sen, että siellä osa jengistä voi yhtäkkiä saada päähänsä, että toi on huono liittolainen, kenen kanssa me lähdettiin liittoutumaan. Niinhän Ruotsissa on käynyt muun muassa nimenomaan, kun yksi porukka liittoutu Panneriksen kanssa, niin se liittoutava porukka oli sitä mieltä, että osa, että ei tämä hyvä juttu ollut, koska... Sä puhut nyt niistä somaleista, joo, mitkä on otettu täysin lähelle sinne. Niin siinä heti osa on sitä mieltä, että ei me voida olla Panneriksen liittolaisia, koska ne riitelee Foxtrotin kanssa, koska taas me ollaan tehty myöskin Foxtrotin kanssa. Ja sehän hajottaa sen ryhmän saman tien. Eli tulee kaksi leiriä, tämä perustaa oma, niitä alkaa syntyä se sota. Ja tässä on vähän sama, että ongelma voi tulla, että tämmöinen riita-sota-tilanne voi ihan syttyä jostakin olemattomista asioista, kun siinä kukaan johda sitä periaatteessa. Eli niin tässäkin kävi sitten, että somalitaustaiset kundit liittyy LCTiin, joo, ja irakilaiset sai pitkät tuomiot. Mites heillä on mennyt siellä? Nehän sai 9-11 vuotta, niin sai. Ja ylikin sitten sai kahdessa sarjassa. Osa vielä 13 vuotta taitaa olla kokonaistuomiot, niin ei hyvin tietenkään vankilassa. Toki onhan ne kovassa maineessa vankilassa, mutta kun on eri vankiloissa, niin onko se hyvä tai huono, siitä voidaan keskustella, että pystyykö ne hankkia uutta porukkaa, se on eri asia. Siitä voidaan keskustella, saako ne uuden porukan hankittu. Sehän nähdään, kun ne pääsee vapaaksi sitten. Mä oon taas kuullut, että ei ole mennyt vankeudessa ihan nappiin, että olisi ollut kaikenlaista ongelmaa, että ne on siellä aika helisemässä, koska toistaiseksi vielä noi ikään kuin jengivankilat on kyllä aika hyvin UB:n ja sen rippeitten ja... Joo, ja eihän ne, niin kuin sanoin, kun ne on yksittäisiä eri vankiloissa, niin on aika yksinäisiä siellä kuitenkin. Ja kuitenkin tähän perustui porukka hommaa tämä heidän jengikin. On, mutta kyllä semmosia... joku käveli ohi, oli pakko morjistaa, kun sieltäkin morjistettiin. Sen verran vielä toho, että kyllähän meillä on niinku hirveä määrä, mitkä nämä termit nyt on, ei kantasuomalaisia, niin, vaan niin kun se määrä lisääntyy, niin siellä on otollista maaperää niille. On, ja on. Nyt jos ne sijoitetaan moneen eri vankilaan sen takia, että niiden oma voima katoaa, niin itse asiassa se laajentuminen on paljon niin kuin alttiimpaa. No tietenkin, jos siellä on samanmielisiä muissa vankiloissa, niin helposti, ja se ihanoi vielä tämmöistä porukkaa, niin... Hei, kun me ollaan niin kuin tässäkin nyt sitten tullut näitä ruotsijuttuja ja vertailtu näitä hommia, niin Hesari kirjoitti 3 päivää sitten jutun, missä maahanmuuttajataustaiset, toisen polven maahanmuuttajataustaiset nuoret, niin heillä on 61% on kielitauto semmoisessa kunnossa, että he ei tule selviä toisen asteen opinnoista, taikka ei pärjää työelämässä. Ja tässä kyllä jotenkin ei varmaan hirveä ennustaja tarvitse olla, että kyllä he päätyy monet heistä rikollisuuden pariin. Kyllähän se on tietenkin, jos kielitaito on huono, niin etkä osaa tätä meidän kantakieltä eikä suomi, niin kyllähän sä silloin eristäydyt pois yhteiskunnan määritystä asioista. Eli sä alat liikkua enemmän oman porukan seassa, missä puhutaan sitä kieltä, mitä sä hallitset. Joo, kyllä se vähän huonolta näyttää, että se, siinä mielessä kun vähän ennustellaan, että mitä meillä täällä tulee käymään, niin kyllä mä vahvasti veikkaan sitä, että nämä vierastaistelijat nousee vielä valtaan ja kenen syy tämä sitten on, että onko tämä meidän yhteiskunnan syy, että me ei ole pidetty niistä tarpeeksi huolta, pitäisikö heidän itse skarppaa vähän. Se voi olla vähän vaikeaa, jos kotonakaan ei puhuta suomea, niin miten sä opit? No tässä on varmasti, kun sanoit, että kenen syyn, varmasti ei voi osoittaa ketään yksittäistä, mutta kyllä se lähtökohta tietenkin, jos me
Ja kun me otetaan, ja kun, jos otetaan, niin otetaan verrataan Ruotsiin, niin otetaan Suomen ulkomaalaistaustaisia henkilöitä, millä kiintiöllä tahansa, onko ne työperäisiä, onko se pakolaiskiintiö, niin aina pitää muistaa ottaa sen verran tänne, mitä meillä on mahdollisuuksia hoitaa. Eli kyllä meillä on se vastuukin, että jos me otetaan tänne XX-verran ihmisiä, niin meidän pitää myöskin antaa ne mahdollisuudet, että ne saa sen opetuksen tuen. Ja toki meidän pitää myöskin vaatia. Nyt on toinen, että ehkä sekin monta kertaa unohtuu, että me annetaan, mutta vaaditaanko me myös? Meillä on oikeus myöskin vaatia, että jotakin sitten menee päähän siinä, mitä me annetaan niille. Ja se on niin kuin sanoit, että toki jos ei vanhemmat opi kieltä ja lapset on siellä, niin ei nekään. Jos puhutaan vain sitä omaa kieltä kotona, niin onhan se vaikea silloin oppia muuta kieliä. Mä oon jonkun verran nyt kiertänyt niitä kouluja ja nämä on mun ihan tämmöisiä omakohtaisia, omin silmin nähnyt sen, niin kun on luokkia ja kouluja, missä kantasuomalaiset on ihan pieni vähemmistö, niin onhan se selvää, että siellä välitunneilla ja luokassa halutaan sitten puhua vaikka arabiaa ja näin. Ja viimeksi kävin tuossa eilen Roihuvuoren ammattiopistossa ja siellä oli ravintola-alalle valmistuu ja matkailualalle ja tällaisille. Ja kyllä ne siellä tuskaili sitä samaa asiaa, että kielitaito ei riitä. Että olisi hirveä halu niin kuin ikään kuin saada koulutusta, mutta sä et vaan pysty, kun sun kielitaito ei riitä. Ja jotenkin itse tuntuisi siltä, että kyllä se aika must pitäisi olla. Että kyllä sitä pitäisi meidän saada vaatia, koska kyllä mä nyt ainakin toistaiseksi haluan nämä palvelut suomeksi enkä arabiaksi. Joo. Ja kyllä minusta sä oot siinä oikeassa, kyllä meidän pitäisi yrittää saada ihmiset ymmärtää, että mikä hyötyön oppii tämän meidän valtakielen. Miksi kannattaa oppia, koska se avaa myöskin mahdollisuudet erinäisiin töihin tässä omassa maassa. Et toki jos et osaa suomen kieltä lainkaan, niin kyllä on vaikea saada tai valita työtä. Et silloin sä joudut ottaa sitä työtä, mitä sulle tarjotaan. Se ei välttämättä aina siinä, mitä sä uneksit. Et kyllä se kielitaito on yksi aika tärkeä, että sä opit tämän meidän valtakielen, eli suomen kielen. Niin ja sitten kunnioitetaan näitä meidän sääntöjä. Siellä oli romaninaisia ryhmä opiskelemaan sitä ravintola-alaa. No, ne ei saa tulla sinne luokkaan ennen kuin ne miehet on siellä ja he ei saa niin kuin omiin päin mennä sinne. No sit pitäisi pukea ne kokivaatteet. No se ei taas onnistu, kun he ei voi näyttäytyä niille miehille niissä kokivaatteissa. No. Kyllä se aikamoiseksi semmoiseksi tsembaloksi menee, että pitäisikö näissä kulttuurijutuissakin kuitenkin niin kuin vähän joustaa sitten tämän, että mentäisiin näillä meidän säännöillä. Niin, no tässä on keskusteltu aina, että kyllä se, niin kuin mä sanoin, että kulttuuria pitää saada pitää, jokainen kansa pitää saada pitää, mutta se ei saa olla ristiriidassa meidän yhteiskunnan sääntöjä ja lakeja pykälän mukaan missään nimessä. Ja niin kyllä tämä on yksi semmoinen, että jos tänne tulee, niin kyllä tämä pitää alkaa suvaitsemaan myöskin, että esimerkiksi naiset voi pukeutua eri tavalla, mitä ehkä heidän maassa. Se on yksi aika tärkeä, jos halutaan täällä olla. Mä vähän googlailin näistä kurdeista ja valmistauduin tähän ohjelmaan. Ja siellä luki, että he on tämmöinen klaaniyhteisö, mitkä isoimmat klaanit on niin vahvoja, että niillä on omat joukot, ne pystyy taistelemaan ulkoisiin uhkiin vastaan, mutta syy, miksi ei pystytä siihen omaan valtioon, niin ne on aina sitten riidoissa myös keskenään, on vetää verikostomista, on romaneiden tyypillistä yhteydessä puhuttu. Heitä on iso määrä muslimeita, mitkä muuttaa noin parikymppisenä pois kotoa ja sitten tytöt muuttaa 12-vuotiaana avioliiton kautta pois. Ja no se on esimerkiksi semmoinen asia, mitä musta se on aika tuore vaimo, semmoinen 12-vuotias. On se vähän. Niin ei näitä voi millään tuoda näitä kaikkia tapoja tänne, että se voi olla vaan mahdotonta. Ja tuossa kun sä just sanoit siinä, että ne on sotii keskenään, kun on erilaisia mieliä, niin se on se ongelma, varsinkin Ruotsissa kun huomaa nämä ryhmittymät, kun on, se on tuoreen sitten väittänyt, että ne on eettisiä ryhmittymä pääosin, niin sehän on se nimenomaan ongelma, koska ne riitelee jo keskenään. Niillä on se kunnia niin, että niin MC-jengi, niin ne pystyy ehkä keskustelemaan vielä riidosta. Mutta kun näillä on se, rahalla joo, tai joo. Mutta näillä on se kunnia, on se, että jos ne kokee, että nyt meidän ryhmä kunnia on jollakin tavalla oikeasti niin hävästy, niin ei siinä ole vaihtoehto muuta kuin tehdä vastaisku hyökätä. Ja yleensä väkivallalla. Hei, kaivetaan myös jotain positiivista tähän. Mehän tietysti
krimisarkisto, niin kuin nimikin sanoo, niin keskitytään rikollisuuteen, mutta pitää todeta, että nämä Lähi-idästä tulleet kaverit, niin nämä on todella kovia yrittämään. On. Siis kyllähän meillä on valtava määrä siis tosin hyvin menestyjä, että pärjääviä henkilöitä. Puhutaan nyt pizzeria, kebab, ravintolalla ja sitten osaajaa, taksia ja tämmöisiä. Kyllä siellä löytyy oikeasti paljonkin hyvää jengi, mitkä oikeasti ei tee rikoksia. Hei, ja sitten mistä voisi ottaa malliin, niin aivan loistavia kamppailu-urheilijoita. Makvan, UFC-veteraani. Mm-hmm. Mä kävin viikonloppu tuossa vähän aikaa sitten Didier Boxing-illassa, missä osti Ramin Amir Khani, tainyrkkeilijä. Siis todella taitava oloinen jätkä. Tuli kyllä tyrmätyksi, Maka tyrmäs hänet, mikä on kans ihan kova jätkä nykyään. Että näistä voisi sitten nämä gangsterit ottaa vähän malli, että olisi niin kuin ihan hyviä kamppailijoita, heillä on omien maamiesten kautta niin kuin latu auki, että siitä vaan yrittämään, jos haluaa olla kova äijää. Niin, se on, siinä se toikin kyllä, että kun niillä on nyt tavallaan se latu auki, niin jättäisi ne hölmölyt pois, jos nyt haluaa olla tämmöinen action sankaria sen rikoksen kautta, niin kannattaisi kokeilla mieluummin kamppailla. Et siinä kuitenkin niin se on fiksumpaa ja siellä on sääntöjen mukaan tehdään kaikkea. Niillä on hyviä jo omaa maamiehiä, mitkä voi vetää reenejä. Kyllä meillä molemmilla on kokemus tästä nuoruudesta, että varmasti sulle niin kuin mullakin, niin urheilu on vienyt pois sieltä pahuudesta. Kyllä. Ja siis nimenomaan halutaan tätä nuorille sanoa, että tämmöiset mantakaspedet, nämä on ihan pellejä, ihan hassunassuja. Jos haluaa olla kova jätkä, niin mä ymmärrän sen, että nuori äijä haluaa mitellä voimia, haluaa semmoisen niin kuin kovan jätkän statuksen, mutta tehkää se oikein, menkää sinne vapaaottelukehään. Siellä on säännöt, mihin molemmat ottelijat sitoutuu. Näillä säännöillä me kamppaillaan, kumpi on kovempi äijä. Se on painoluokkaurheilu, että me ollaan saman kokoisia. Siihen tehdään matchmeikkaus, että ollaan suunnilleen samalla tasolla. Sen takia sitä voi arvostaa, että nuoret oppis ymmärtää tämän eron, kumpi on lampaille ja pelleille ja kumpaa taas voi arvostaa. Jos sä haluat olla kova jätkä, ole oikealla tavalla kova jätkä. Niin ja siellä on mies miestä vastaan. Täällähän se on yleensä joukko vastaan yksi. Okei, siinä oli Lähi-itää krimisarkiston analyysillä ja keksittiin vähän opetustakin ja ei mitään, keksitään ensi kerralla jotain lisää. Nyt me ollaan näitä etnisiä vähemmistöjä käyty vähän läpi, ehkä seuraavaksi jotain henkilöä tai jotain tapahtumaa. En mä tiedä, vai keksitäänkö vielä joku Venäjä, Albaani. No, mutta Venäjä sinne voi mennä kuvaan. Niin, me joudutaan kiinni otetuksi. Niin. Mietitään vielä, ei mitään, morjens ensi kertaa.